Mulla on täällä Oskari. Tervehdys. Ja kiitos Pekka kutsusta. Eipä mitään. Sehän on syykin, minkä takia sut kutsuttiin tänne näin. Sä edustat Duffia. Joo. Tässä rumpalina ja lyömäsoittajana puuhaan maailmalla, mutta sen lisäksi tulee sitten touhuttua Duffin nimissä myöskin. Tässä on itse. Voin mieltää itseni vielä tällaiseksi, en nuoreksi, mutta uudeksi tulokkaaksi Duffin piirissä. Eli mä oon tässä nyt, onko mä toista vai kolmatta vuotta nyt mukana Duffin toiminnassa tälleen suht aktiivisesti. No niin. On mulla tosin Duffin jäsenyyttä takana jo varmaan 20 vuotta. Okei. Joo, mutta nyt tässä aktiivisemmin sitten mukaan. Onko sulla muuten tietoa ihan asiasta kukkaruukkuun, että kuinka vanha yhdistys Duff on? On. Duff täytti nyt just, hetkinen, mikä vuosi, nyt on 23. 2 vuotta sitten 2021 Duff täytti 30 vuotta. Okei. Eli 91 vuonna on perustettu. Perustettu, joo. Mä luulen, että mä oon ehkä ollut piirun verran kauemmin jäsenenä kuin sinä. En ole varma kyllä, sä voit tarkistaa faktat sieltä sitten. Joo, ei taida jäsenrekisterit ihan niin pitkälle tuolla digitaalisessa maailmassa yltää. Okei. Okay. Mutta hei, tähän on syynsä, minkä takia mä oon kutsunut sut tänne. Me ollaan alkamassa yhteistyötä tekemään yhdessä, eli Matka rumpujen maailmaan ja Duffi. Just näin, eli eletään kuitenkin sen kokoisessa maassa kuin Suomi, niin meillä ei meillä on paljon toimijoita, mutta pienten toimijoiden ei kannata liikaa täysin yksinään tehdä, niin tämä oli mahtavaa, että tuli tässä puolin ja toisin ajatuksia siitä, että voitaisiin Duffia Matka rumpujen maailmaan. Teillä on hieno tämä kanava lähtenyt tässä käyntiin, niin Kiitos. Näin lähdetään kehittelemään yhteistyökuvioita. Kyllä, just näin. Ja tietenkin meillä on ajatuksena, päällimmäinen ajatus ollut se, että nythän Duffilla ei hirveästi ole tämmöistä some-julkisuutta tavallaan ollutkaan. Eli jonkun verran jotain YouTube- ja striimi-juttuja on jossain vaiheessa ollut, mutta ei tämmöistä säännöllistä. Joo, ei. Ja meidän idea on nyt ollutkin se, että tästä tulisi vähän säännöllisempää kuin tähän saakka. Just näin. Eli kyllä Duffillakin on tavallaan toiveena ja tavoitteena se, että pystyttäisiin tuottaa jäsenille ja totta kai muillekin, mutta erityisesti meidän jäsenille, niin joo. Hyvää materiaalia, mutta ehkä on ollut tässä semmoista turbulenssia viimeiset vuodet ja ajat, että ei sitten suoraan ole niin paljon ehkä meillä ollut sitä resurssia ja energiaa aivan, tuottaa sitten. Aivan. Kuinka paljon yhdistyksellä on jäseniä tällä? Yhdistyksellä on jäseniä, nyt heitän tästä. Tällä videon kuvaushetkellä nyt eletään tässä huhtikuun loppupuolta tällä hetkellä, niin mitähän tuossa, ihan muutama päivä sitten tuli kyllä päivitys sähköpostiin, että mikä oli tällä hetkellä maksaneiden jäsenten määrä, niin taidettiin, siis meillä on jäsenmäärä oikeasti siellä 600 vähän paremmalla puolella, ja tällä hetkellä nyt siellä tämän vuoden osalta siis niin 450 taisi olla. Okei, te laskette aina ne tyypit, jotka on maksanut. Sanotaan niin, että kyllä siellä totta kai kaikki jäsenenä olleet on jäseninä, mutta sitten aina kun on vuoden aikana kuittaa sen oman pienen jäsenmaksunsa, niin sitten pysyy siellä jäsenrekisterissä. Eli sitten tietyn ajan kuluessa, että jos on sitten joutunut syystä tai toisesta ja jättänyt sen maksun maksamatta, niin sitten sieltä vähitellen feidataan pois, mutta aivan. Näin. Toistuvasti jättää maksamatta, kyllä, sitten jäsenrekisteristä pyyhkiytyy. Muistakaapa hyvät rumpaliveljet ja siskot tuo asia. Hoidetaan pois kuleksimasta ne laskut. Se on pieni summa ja sillä saa paljon sisältöä. Kyllä. Ja erityisesti se, että mä ainakin itse koen sen niin, nyt puhun ihan henkilökohtaisesti omasta puolesta, että mun mielestä on niin kuin hienoa, että kuten sanottua, vaikka meillä on näinkin pieni maa, mutta silti tästä on itse asiassa puhuttu varmaan, että onko teillä täälläkin puhuttu ja mä oon parissa podcastissakin kuullut tästä, että niin kuin ehkä asukaslukuun suhteutettuna Suomessa on kuitenkin aika paljon rumpaleita tai rumpalismielisiä ja sitä porukkaa, niin hienoa, että meillä on tällaisia toimijoita, eri sisällöntuottajia ja sitten myös niin kuin yhdistyksiä ja esimerkiksi nyt Duff, niin kuitenkin ajaa rumpaleiden lyömäsoittajien asiaa ja halutaan kehittää sitä ja muuta, niin mä oon ainakin itse kokenut, varsinkin silloin kun en esimerkiksi vielä hallitustoiminnassa ollut mukana, niin koin, että totta kai mä saan siitä lehteä ja paljon muita asioita, mutta sen lisäksi se on ihan niin kuin tavallaan tuki sille kaikkien yhdessä tekemiselle. Joo. Näin mä niin kuin oon kelannut sitä. Että
Ja niin kuin mun mielestä tosi laaja-alaisesti on hoitunut tähänkin saakka niin kuin tämä asia, että kun ollaan lyömäsoittajien, ollaan rumpaleiden, ollaan monenlaisen niin kuin tekijän asialla tavallaan. Eli jos ajatellaan, siellä on soitinrakentajiakin mukana niin kuin teidän julkaisuissa ja näin poispäin, niin siellä on niin kuin ajateltu, yritetty laajentaa aika laveeksi. Just näin, eli vähän, no voidaan tässä nyt verrata tähän teidän toimintaan, kun yhteistyö on kuitenkin kysymys, niin vähän teillä tämä sama, että on, sillä ei oikeastaan väliä, mitä aihetta te käsittelette, kun se liittyy jollain tavalla rumpuihin tai lyömäsoittimiin, niin mä mieltäisin, että Daffilla sama, että kaikki mikä liittyy, ja ehkä haluan korostaa tässä vielä sitä, että ei ole kyse suinkaan pelkästään settisoittajista tai näin, vaan kyllä niin kuin vaikka on rumpalien yhdistys, niin kyllä kyse on silti ihan kaikki rumpalit lyömäsoittajat. Just. Ja on meillä jäseninä myös sellaisia, jotka ei itse soita välttämättä rumpuja tai lyömäsoittimia ollenkaan. Että on niin kuin kiinnostuneita aiheesta ja seuraa sitten. Se on just hyvä. Ja tästä tietenkin otetaan nyt sitten, heitetään vähän palloa tuonne meidän katsojille, kun tuosta noin. Nyt mua hämmästyttää tällainen asia, että yhdistys on näinkin vanha ja sitten kuitenkin tuo jäsenmäärä, kuinka se on mahdollista? Että Suomessa on niin varmaan 10 000 rumpalia. Tämä on ihan hyvä kysymys. Tätä me on tuossa silloin tällöin aina pohditaan ja siis täytyy sanoa, että totta kai, jos mietitään, että on noin reilu 600 jäsentä, niin onhan se iso yhdistys jo. Et sillä tavalla niin kuin, tietyllä tavalla hieno saavutus ja kiitos kaikille, jotka on tähän mennessä jäseniksi liittynyt ja jäseninä pysyneet. Mutta sitten just tuossa muutaman hallituksen jäsenen kanssa tämä pohdittiin muutamia viikkoja sitten ja mietittiin, että esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, Facebookissa on rumpalit-ryhmä, minkä varmasti aika moni sielläkin tietää ja on todennäköisesti mukana siinä, mikäli somea käyttää, niin no nyt en muista päivän lukua, mutta taisi olla, että rumpalit-ryhmässä on jotain 6 000 jäsentä tai jotain tällaista. Niin jos rupeaa sitä kautta miettimään, no totta kai, siis onhan Facebook-ryhmään helpompi tavallaan tai aika kivuton tuosta noin liittyä ja näin. Siellähän on tosi paljon myös ihmisiä, muiden instrumenttien soittajia ja kaikkia, jotka ei niinku suoraan liity rummunsoittoon. Mutta jos vertaa siihen, niin uskoisin, että siellä sieltäkin ryhmästä löytyisi vielä paljon potentiaalisia jäseniä. Joo. Se on mielenkiintoista ja tietenkin meidän yksi yhteinen tavoite onkin saada aktivoitua jäsenistöä lisää. Ja siihen on monenlaisia keinoja nyt. Ja rumpupäiviä järjestetään tällä hetkellä 2 kertaa vuodessa. Kyllä. Joka on yksi semmoinen tärkeä tavallaan aina puolivuosittain niin semmoinen kohokohta siellä. Eli joka kevät ja joka syksy on aina rumpupäivät. Ja niissä on paljon niin kuin, niissä on klinikoita ja niissä on paljon tuotteita, niin kuin näyttelijäasettelijoita, jotka niin kuin, mitä nyt on maahantuojia ja just tämmöisiä näin. Ja niin siellä näkyy kyllä tosi paljon porukkaa, mutta tähän saakka niin kuin ne on pääsääntöisesti ollut vaan Helsingissä. Just näin. Ja tässä ehkä päästään tähän tämmöiseen yhteen oleelliseen aiheeseen. Mistä varmaan voitaisiin jutella. Eli me tasaisin väliajoin törmätään aina siihen tavallaan risteykseen, että jotenkin, no siis ihan suoraan kun sanotaan, että me katsotaan vaikka meidän jäsenrekisteriä, ja sieltä kun me pystytään katsoa, että mistä päin maata on jäseniä, niin kyllähän meillä niin kuin suurin osa on pääkaupunkiseudulta. Ja tämä on tämmöinen dilemma, mikä meillä tässä on, koska suurin osa jäsenistöstä on keskittynyt tänne Etelä-Suomeen, niin silloin on ollut tavallaan loogista, että pääasialliset nämä tapahtumat myös tapahtuu täällä Etelä-Suomessa. Ja mä tiedän, että silloin tällöin aina tulee tällaisia kommentteja siitä, että niin kuin muualta päin Suomea maakunnista, että kivaa, että muuallakin järjestettäisiin jotain, että olisin jäsen, jos muuallakin tapahtuisi jotain. Mutta sitten aika usein hallituksen vaikka kokouksessa, kun katsotaan, että mitä voitaisiin tehdä ja todetaan myös samalla, että totta kai kaiken asian järjestäminen maksaa, niin sitten mietitään sitä, että onko järkevää lähteä viemään tapahtumaa muualle Suomeen
vaikka jonnekin Keski-Suomeen tai Pohjoiseen tai näin, niin sitten sanotaan, että kun mietitään sitä, että onko se esimerkiksi taloudellisesti järkevää, niin sitten nähdään, että siellä on vaikka 8 ihmistä siltä alueelta niin kuin jäseninä. Joo. Niin sitten tulee heti sellainen, että no kannattaako sinne lähteä viemään tapahtumaan. Niin tässä on vähän tämmöinen, että katsotaan vähän kummastakin suunnasta vähän silleen, että pitäisi niin kuin, kyllä mä olen sitä mieltä, että meidän pitäisi lähteä ehdottomasti viemään tapahtumia muualle. Mm-hmm. Ja mä uskoisin, että sitä ja niitä päätöksiä edesauttaa se, että meille saataisiin niin kuin lisää jäseniä myös muualta päin just näin, maata. Just näin. No hei, kaikki Tampereelta, Oulusta, Rovaniemeltä, Kokkolasta, Vaasasta, Seinäjoelta, Turusta, mitä multa jäi sanomatta, Joensuusta. Onhan näitä, mitä näitä kaikkia. Kaikki vähän isommat kaupungit, jotka on niin kuin tavallaan niin kuin ympäri Suomea, niin, sehän olisi hyvä tässä kohtaa niin kuin lanseerata tällainen pieni skaba, että ottakaapa sieltä semmoiset toimelijat kaverit niin kuin koodia tänne päin ja katsotaan, pystytäänkö jotakin yhteistyötä vaikka järkkäämään niin, että saataisiin onnistumaan jonkunnäköinen tapahtuma siellä. Just näin, tämä on hyvä ajatus ja haluan niin kuin korostaa sitä, että yhtä lailla, niin kuin sanoin äsken, että DAF on ikään kuin nimeltään rumpalien yhdistys, mutta se on, mä näen, että se on kaikkien rumpalien lyömäsoittajien, kaikki siltä väliltä ja kiinnostuneet päälle, niin kaikkien yhdistys, niin yhtä lailla se on koko Suomen. Kyllä. Eli ei ole millään tavalla tarkoitus se, että tämä keskittyisi Etelä-Suomeen ja näin, vaan niin kuin kaikki levittäydytään joka puolelle. Ja onko tällä hetkellä hallituksessa, niin onko siellä yhtään ulkopaikkakuntalaisia mukana? Tällä hetkellä taitaa hallituskin kyllä olla aika vahvasti täällä seudulla. Mutta se on myös sellainen, mikä ihan varmasti edesauttaisi tätä kaikkia näitä projekteja, että saatais myös hallitukseen jäseniksi niin kuin kiinnostuneita muualta päin Suomesta. Ja, mutta niin, että muualta päin Suomesta, että saatais aktiivisia toimijoita ympäriinsä eri paikoista. Ja se ei tietenkään siis, täytyy sanoa vielä se, että meidän jäseneksi kun liittyy vaikka, niin se ei tietenkään edellytä mitään semmoista aktiivista toimintaa, mutta sitten myös sellaiset, jos on halukkaita ja kiinnostuneita, jotka vaikka on ollut yhdistystoiminnassa mukana tai vaikka ei olisi ollut, mutta kiinnostaisi olla, niin me myös tarjotaan se mahdollisuus, että tämä ei ole mikään sellainen, että täältä jostain pienestä piiristä valitaan toimijoita näihin, vaan kaikki kiinnostuneet on niin kuin tervetulleita ja saa ottaa. Varmasti moni tuntee meitä eri hallituksen jäseniä, mutta sitten myös ihan kun ottaa hallituksen, laittaa vaikka tuonne jonnekin meidän infomailiin viestiä tai muuta, niin voi ilmoittautua, että hei, minä täällä, täältä paikkakunnalta, että olen ehdottoman kiinnostunut. Just näin. Pistäkääpä tuommoista asiaa sitten nyt korvan taakse ja laittakaa rohkeasti vaan viestiä sinne. Mä tiedän, nämä tyypit kyllä varmasti ottaa sitten koppia tällaisesta näin, että kannattaa laittaa sinne. Ja varsinkin, jos on jotakin valmista ideaa jo mielessä. Juteltinkin tuossa aiemmin, eli tänä vuonna on yksi uusi rumpaleiden yhdistyskin perustettu. Joo. Säkin olet huomannut tällaisen asian, oliko Joensuusta tämmöinen ryhmittymä? Joo, Joensuusta kuuluu hyviä kaikuja. Toi some on hieno paikka, kun sieltä löytää tämmöisiä juttuja, tulee vastaan. Joo, mutta siis tämäkinhän voisi olla yksi ihan toimiva malli tällainen, että jos teillä on joku valmis yhdistys, jonka puitteissa pystyy järkkäämään tätä näin. Joo, niin, ehdottomasti. Niin semmoistakin tukeahan sit voi niinku tehdä, että täältä voidaan antaa sitä tukea, mitä mahdollisesti voidaan antaa. Kyllä, todellakin, just näin, kyllä. Kyllä. Eli kaikille toimijoille, jotka jo olette olemassa, niin myöskin semmoinen hyvä viesti. Just näin. Puhutaan sitten jäsenyydestä vielä. Mitäs kaikkea vaan se pitää sisällään? Jäsenyys, ensinnäkin jos lähdetään siitä, että jäseneksi liittyminen on ihan äärimmäisen helppoa. Eli kannattaa mennä dafry.fi. Laitetaan se todennäköisesti lukee tohon, tässä. No. Niin sinne kun menee, niin siellä löytyy ohjeet. Eli katsotte sieltä sivulta ne ohjeet, mutta käytännössä jäsenmaksu sinne tilille, ja mikä on hyvin pieni, eli 25€ vuodessa tällä hetkellä jäsenmaksu, mikä auttaa huiman paljon tätä yhdistystä toimimaan ja järjestää näitä tapahtumia. Niin se on mahdollista sieltä. Ja nettisivut kannattaa muutenkin käydä katsomassa. Siellä tarjotaan ihan kaikille, riippumatta onko jäsen vai ei, niin siellä on paljon digitaalisessa muodossa
Viidakkorumpulehteä, josta päästään tähän. Eli siis DAF julkaisee Viidakkorumpu-nimistä lehtijulkaisua, ihan fyysistä julkaisua, mikä ei ole niin itsestäänselvä tänä päivänä sitten välttämättä enää. Niin fyysinen lehti 2 kertaa vuodessa, keväällä, syksyllä. Ja niin kuin Pekka mainitsi, niin nyt eletään tosiaan tätä huhtikuun loppupuolta. Ja tänään on kuulemma tullut, itse en ole vielä käynyt postiluukulla, mutta lehti on tullut painosta. Ja sielläkin tästä kaikesta aiheesta on vähän juttua. Ja tosiaan Viidakkorumpu ilmestyy 2 kertaa vuodessa. Sen lisäksi, kuten mainittua, niin 2 kertaa vuodessa näitä rumpupäivätapahtumia. Aika usein vapaapääsy kaikille, mutta sitten on myös tällaisia, että kun vähän mennään premium-asteelle tapahtumissa, niin sitten jonkunlaisia pääsylippuja, mutta yleensä aina jäsenet ilmaiseksi. Joo. Eli tarjotaan erilaisia tapahtumia. Tämä rumpupäivä on paras esimerkki ehkä siitä. Eli rummun täyteinen päivä, jossa on yleensä semmoinen 2-3 rumpuklinikkaa ja sitten on just näytteileasettajia ja on kahvilat ja systeemit. Kyllä. Ja tämän lisäksi sitten aina satunnaisesti, miten sattuu esimerkiksi ulkomaisia huippurumpaleita tulemaan Suomeen, niin pyritään järjestää yksittäisiä rumpuklinikoita tai tämmöisiä. Joo, ja sitten myöskin ihan paikallisia suuruuksiakin näkee klinikoimassa. Kyllä. Nyt mä tiedän vaan, onko tämä jo myöhäistä tässä kohtaa sanoa, koska voi olla tätä julkaistaan vasta myöhemmin, mutta kuitenkin Myyr York, kun se oli nimeltään tämä tapahtuma, missä järjestetään klinikka DAFin toimesta. Joo, kyllä. Se oli Nykänen ja Kaikko ja... Ja nyt viimeisimpänä Kepa Kettunen. Kepa oli tullut kolmanneksi. Joo, se tehdään DAF ja Lobby Myyrmäken kanssa yhteistyössä. Eli tollaisia kaikkia, kyllä niitä aina tässä kehitellään ja sanotaan niin, että tuolla sähköpostiketjujen uumenissa on ideoita silleen 10-kertaisesti ja sitten niistä aina saadaan toteutettua. Riippuen vähän, että miten aikataulut saadaan yksin ja sitten just esimerkiksi ketä ulkomaisia vieraita tulee. Mutta tavoitteena on kuitenkin järjestää tapahtumia. Se on hyvä. Siis olen ollut itsekin todistamassa muutama ulkomaan elävän klinikkaa ja ne on ollut kyllä mielenkiintoista kuunneltavaa. No mutta kuitenkin, niin toihan on niinku ihan mieletöntä. Siis 25 € pääsee niinku kaikkiin mahdollisiin tapahtumiin, mitä järjestetään. Ja nyt jos vielä saadaan tätä hommaa tätä kautta jotenkin luotua, että sinne maakuntiin vielä ilmestys muutama kaveri, aktiivinen kaveri, jotka haluaisi ruveta järjestää näitä, niin se olisi vielä hienompaa. Me tullaan Matka rumpujen maailman toimesta sitten aina olen noilla rumpupäivillä mukana sillä tavalla, että kuvataan ja raportoidaan, mitä siellä milloinkin tapahtuu ja tulee meidän tulevissa jaksoissa sitten aina esille. Just näin. Ja tämä on ehkä ihan hyvä nostaa semmoisena jopa yhtenä pääpointtina tässä esille, tai niin kuin yhteistyön puitteissa. Kyllä. Et toivotaan, että saadaan just Matkarumpujen maailman kautta hyvälaatuista koostetta rumpupäivien Annista myös sitten julkaistua, koska se auttaa myös, siis mä tiedän sen, että varsinkin silloin, kun täällä Etelä-Suomessa järjestetään tapahtumia, niin monet harmittelee sitten tuolla muualla, että kun ei pysty matkojen takia osallistumaan ja näin, niin mun mielestä on hienoa, että me pystytään myös sitten edes tuolla somen välityksellä välittää niitä fiiliksiä sieltä. Ja aiemmin on joitain niin kuin tavallaan tehtykin ja vähän pientä striimipätkää rumpupäiviltä ja näin, mutta ehkä tästä saadaan sitten. Tästä tulee reportaasi. Reportaasi, niin joo. Sitten me voidaan vähän jututtakin ihmisiä siellä, että mitkä fiilikset ja näin poispäin. Mutta se on sitten ehkä tulevilla rumpupäivillä vasta. Kyllä. Nythän tulee... Nyt on kesäkuun alussa tulossa rumpupäivät. Kesäkuun alussa on rumpupäivät seuraavan kerran. Ja kannattaa käydä seurailemaan somet kaikki. Elikkä DAFry löytyy tuolta Facebookista ja Instagramista, niin tiedotellaan siellä näistä asioista. Kyllä. Ja itse asiassa ensinnäkin rumpupäivät mainitaan siellä totta kai ensimmäisenä, mutta sitten tuli heti tähän mieleen se, että toisinaan tulee aika silleen lyhyelläkin varoitusajalla, että yhtäkkiä joku huomaa tai on saanut vaikka tosi nopealla varoitusajalla järjestettyä jonkun just vaikka rumpuklinikan tai tuleekin joku, että hei nyt joku bändi tulee Suomeen ja siellä on tämmöinen ja tämmöinen rumpali soittamassa, niin niistä yleensä huudellaan sitten meidän somessa ja mainitaan, että hei nyt herätys kaikki, että tämmöinen on tulossa. Että... Tänne äkkiä. Niin. Se on mielettömän hyvä juttu. Ja
yksi aihe on ainakin vielä käsittelemättä. Joo. Mennäänkö siihen? Voidaan mennä. Tämä on vähän semmoista inside-tietoa nyt kaikille, koska niin kuin kaikissa hiljaisuudessa ollaan pähkäilty tällaista asiaa, että tällä hetkellä Suomessa ei ole rumpaleille olemassa semmoista omaa Hall of Fame-tyyppistä kunniagalleriaa. Ja me ollaan vähän suunniteltu yhteistyössä DAFRUn kanssa, tai DAF ry:n kanssa, että josko me saataisiin tällainen jollain tavalla rakennettua tähän maahan. Mutta tämä on vielä niin kuin sillä tavalla, että tämä on vähän ehkä ennenaikaista tässä kohtaa vielä puhua tästä, mutta mä puhun tästä sen takia, että tämä todennäköisesti ehkä herkemmin tulee tapahtumaan myöskin. Niin, sitten, kyllä. Koska, niin kuin ääneen mainittu. Niin, että ainakin me yritetään kyllä tätä saada läpi ja katsotaan, miten meidän käy. Mutta tämmöinen mielenkiintoinen ajatus pyörähti mieleen. Ja Suomessa on kuitenkin tosi paljon sellaisia kavereita, että ketä voisi sinne nostaa. Kyllä. Sekä edesmenneissä että elävissä. Ja nykyäänkin aktiivisena olevista, niin varmasti kyllä löytyy tosi paljon niin kuin loistavia soittajia, jotka paikkansa eittämättä sinne ansaitsee. Mutta jotta ei ruveta ahneeksi, niin määritellään pieniä rajoja siihen ja rajoituksia. Ensinnäkin nyt tämä Hall of Fame koko tavallaan asia on vielä niin kuin sillä tavalla auki, että me ollaan vasta niin kuin idea-asteella tässä kohtaa ja niin ei ole vielä löyty niin kuin mitään faktoja lukkoa, eli me ei puhuta nyt niistä. Puhutaan vaan idea-asteella, miten tämä voisi toimia. Ja yksi semmoinen kantava idea tässä on ollut se, että 2 kertaa vuodessa niin kuin nostettaisiin joku sinne Hall of Fameen. Ja tarkoitus olisi tämä, että esimerkiksi syksyllä nostettaisiin joku semmoinen edesmennyt ja keväällä sitten joku semmoinen, joka on vielä elossa. Kyllä, jotain tällaista. Ja tähän voisi hyvin looginen tai luonnollinen tilanne olla myös rumpupäivä. Mm-hmm. Eli kerran keväällä kautta kesällä ja kerran syksyllä päivä, jolloin kaikki sinä päivänä paikalle pääsevät rumpalit kokoontuu yleensä aina yhteen, niin sehän olisi mahtavaa olla sitten. Tai siellä sitten hoitaa tämmöinen julkistus aina, kyllä. Paljon rumpalismielistä porukkaa. Tämä on niin kuin se hyvä foorumi tavallaan, että me tehdään tietysti täällä meidän kanavan puitteissa niin kuin aika paljon asioita sen eteen sitten, että jos esimerkiksi puhutaan jo tämmöisestä edesmenneestä kaverista, niin vähän ongitaan taustoja ja faktoja esiin siitä. Ja sitten jos puhutaan elävästä, niin tietenkin mielellään löydään mikrofoni eteen ja haastatellaan. Ja julkaistaan sitten haastattelu samassa yhteydessä. Että tämän tyyppisiä kuvioita on nyt niin kuin myöskin tämän yhteistyön puitteissa niin kuin virinnyt. Että katsotaan, tämä ei ole vielä saanut nuijan kopautusta pöytään, mutta toivottavasti saa. Joo, ehkä se sieltä tulee vielä. Ja muutenkin tässä on hyviä ideoita, ajatuksia on pöydillä. Ja niitähän ei myöskään ikinä ole liikaa. Että ehkä tästä myös, että jos jollain tulee ajatuksia siitä, että mitä DAFilta odottaisi tai tältä Matkarumpujen maailmaa ja DAFin yhteistyöltä tai totta kai Matkarumpujen maailmaa -kanavalta, niin heitelkää tännekin suuntaan. Kyllä. Ideoita. Avoimia kaikille ajatuksille ja ideoille ja ennen kaikkea ei meidänkään päät ole niin idearikkaita, että tältä ihan loputtomasti voisi. Niin, kyllä, just näin. Että tulee idea, että hei, ottakaa toi tyyppi haastatteluun ja tehkää sen kanssa näin. Tai sitten, että te olette jossain siellä muualla päin Suomessa, kun me täältä etelän suunnasta katsellaan, niin jos on vaikka sellainen, että hei, meillä on täällä tämmöinen ja tämmöinen juttu, että tulkaa tänne meidän vieraaksi vaikka, just niin näin. Tehdään täältä jotain. Niin kaikenlaista ideaa saa heitellä aina. Jep, ne on ihan mahtavia juttuja. Mutta pähkinänkuoressa kaikki te, jotka ette vielä ole liittynyt DAF ry:n jäseneksi, niin nyt menkää sinne. Sä sanot sen osoitteen, mikä sulla on. DAFry.fi, eli DAFry.fi. No niin, ja kaikki yhteen. Ja se osoitekin pannaan vielä toisen kerran tuohon. Ja nyt se lukee se osoite siinä, koska jos satuin jostain sanomaan sen vielä väärin, niin nyt tuossa se on oikein. Joo. Hyvä. Ja toivotaan, että saadaan lisää jäseniä. Ja toivotaan, että saadaan uusia ideoita ja meidän yhteistyöstä toivotaan tietysti kaikkea mahdollisimman mahtavaa ja hienoa ja saadaan taas hyvää rumpujuttua ja kaikkea maailmalle. Kyllä, eli rummut koko Suomeen. DAF ja MRM, niin
kaikille asuinpaikasta riippumatta. Kyllä, kyllä. Ja hei, nykyään meillä on myöskin Facebookissa oma sivu, MRM-sivu, niin senkin voi käydä, sen vaan riittää, että tilaa sieltä, niin senkin voi käydä. Sielläkin on aina sitten, tulee juttuja sinnekin. Just näin. Ja DAFRYM-sivu kanssa, se on ihan kanssa siellä olemassa ja samoin siellä Instassa. Just näin. Ja sieltä kaikki sivuilta löytyy kautta. Kaikki tiedot just näistä, että jos nyt on joku, joka kiinnostuu vaikka, no ensinnäkin jäseneksi totta kai, mutta sitten myös vaikka se hallitustyöskentely kiinnostaisi, sieltä voi käydä katsomassa niitä yhteystietoja. Meidän sivuilta löytyy myös tiedot, nimet ja kuvat myös niistä, ketä tällä hetkellä hallituksesta löytyy, niin voi käydä sieltä vakoilemassa, että mitäs porukkaa siellä pyörii. Aivan, just näin. Oikein mahtavaa, kun olitte taas mukana matkalla rumpujen maailmassa. Kiitos Oskari, kun tulit tänne vähän kertomaan asioita. Ja niin me odotellaan nyt mielenkiinnolla seuraavia rumpupäiviä. Sieltä tulee sitten raporttia kaikille teille, ketkä ette pääse paikalle. Hyvä, kiva. Kiitos. Moi. Moi moi.